Joo. Nyt tästä on saavuttu pelimestor. No, sä hittosti. Hittosti meinasin löydät. Jääkö sä perkele liian taakse? Liian tuoksi. Miten nämä irrotetaan nämä vehket, kun ennetä, muistaako ne? Muistaako näitä? Mäkääräiset meinasi syödä tuossa matkalla hengiltä minutkin. Mä en tiedä missä välissä ne oli ookin. Pari sattaa tuhatta mäkäärästä tuonne hyttään tuli. Täällähän on samalla numerolla tuutunnekin. Samalla numerolla on nekkiä tuutunut jo. Tuntui tosiaan niin kuin perjantaina viimeksi ollut taas. Katsotaan, onko täällä mitään. Mittäs pessua sattunutta kalusta, mikä tuohon on narmutu. Tästä lähden sitten varmaan tuonne tuo. Haaparanta. Siellä vissiin pitäis olla vielä tänne kuormia. Täällä ei hirveesti oo, ei tässä oo taltaa kuormaa. Lajittelematta. Heki kesälomat tuota lusinun. Katsotaan, tuosta on otettu näkyy tuo taaksepäin tuo lamppu pois. Auton kettingit mahtaa olla niin puristuksissa tuu, tai puristuksissa, mutta tuota niin nihkää tuu. Tuo pumpin tätä, eihän se tuota. Tuota. Huillaa mikkiä ketinkin tuolta. Ketinkin poh. Näpä käännän tuu kamera. Toisin päin. No niin. Puhukaapa nyt. Niin sitä sanottu. Minä se näyttäisi. Kamera. Annapa siitä offsidelle. Pikkusen näyttää liian.
ei tarvi taivasta näyttää kuinka. No, nyt. Ok, en laittanut vielä päälle, kun mulla on tosi janno. Paperossityötkin tekemättä vielä. Kerkiä ne tuota tauvun pitää siihen. Tuleeko ne suunnallenkaan samohti? Se ei. Tää menee 5 metriä liian kauas pinolla. No. Katsotaan, näkyykö siinä mittava aurinkokillo. On siellä vissiin joku vesisaikkuuro mennyt joku aika sitten ohi, kun tuossa oli pikkusen niinkö... Vähän niinkö se kuuron laita olisi mennyt tuossa, kun... Se oli niinkö... Juuri huomasi, että vettä oli asfaltin päällä. Melko tummat pilvethän tuolla. Eilen illalla sunnuntaina se oli. Joo, helvettitä tuli sitä vettä. Tuli sitä vettä. Muistaisitko, kun minä puhelimella otin videoa sitä, niin laittaa tähän. Sitä tuli oikeasti niin maahan asti. Puoli tuntia semmoinen ukkoskuuro tuli siihen. Talon, suoraan talon päältä meni. Yhden kerran se jyssäätti, että se meni tuota mökkipiniäksi. Kauhaa, kun paistaa silmiin. Aarinhan tässä näin. Sieltä näkyy, pystytäänkö enää kuin aurinkon hääkäsit ruutulossa. Siinäpä meni oikeastaan loma nuijien lisäksi, mitä tuossa selvitin kuorman teon aikana. Niin. Melko lailla urheiluvoittoisesti. Seuraa, mitä siinä oikein olikas silloin kesälomaa, kun alkoi. Se oli silloin aikaisemminhan, ne oli EM-kisat ja... Oli mitkä jalkapallokisatko ne siinä oli. Niitä tuli katsottua. Sitten ne oli muutaman päivän tuota... Jouteaika ennen kuin alkoi olympialaiset. Ne olympialaiset oli kyllä niin... Ihan sama missä oli kylässä tuossa. Oli heti aamusta asti oli olympialaiset pyörimässä. Vaikka sen tiesi, että sieltä ei menestystä tuu, mutta tuota... Ja eikä sieltä tullutkaan, niin... Nyt on vähän semmonen tyhjä olo taas, kun ei oo mitään tuommoista niin sanottua taustaohjelmaa kotona. Ei sitä tietenkään tullut katsottua koko aikaa, mutta tuota... Siinä ne kuului. Kuuluuko jotta touhusi? YouTuben kahtominen jää kyllä, ei. En oo kahtonut oikeastaan, ja enkä kahtonutkaan kun... nuo. Mitä driftingin tiimeiltä tullut videoita, niin ne on kahtonut. Voin rehellisesti sanoa, että yhtä puuajovideoa en ole kahtonut. Lomaa aikana minä päätin, että minä en... puuajolla pillaa tuota kesälomaa.
Enkä käynyt kylässäkään kenenkään luona, joka ajaa puita, enkä mitään semmoista. Ja niin oli lomalle jäässä, niin mitta täynnä puuajia. Nyt on vaikea sanoa, että ensimmäistä kuormaa purkkaa vasta. Miltä? No, ei oikeastaan tunnu niinkään miltä. Ei tuu semmoista vau, että pääsipä taas puuajia. Semmosta. Siis semmonen vau tunne on ollu. Voi sanoa, että tähän mennessä niin joka ikinen kesäloma mitä on ollu. On tuntunut mukavalta lähteä puuajia. Nyt ei niinkö tunnu miltä. Kysyykö se esi? Mä jään viruiden puhelin tonne auttoni. Ottaa ehkä sieltä. Ei lähde vääntämään tuolla oppia. Niin, yksi puu oli tuolla niin pitkällä tuolla vasemmassa reunassa. Eikö oikeassa reunassa? Olis katsella niitä kymysyksiä. Eikö vaan vastaan lyö. Ne oli jotta, en muista mikä se oli. Okei. Okay. Olikin tästä nosturin liikkeestä näistä, vaan niistä on jo kaksi videoa tehty, niin en ala enää siitä tekemään uutta. Nosturin liikkeet, niin ne taittaa olla siellä ihan ensimmäisiä näitä videoita reilun vuoden takkaa, kun puhelimella vielä kuvasin, niin terminaaliin purin niitä koivuja siinä yhteydessä silloin. Tein, että miten liikkuu niin nosturi. Ja sitten viime talvelta on kans video. Mahtaa olla otsikkona hiotta nosturin liikkeitä tai jotta semmosia. Oli ne muutamalla suolla. Mäntytukkia lastaamassa. Niitä löytyy niitä. Vidi ihota sieltä. Selailee taaksepäin. Ja voin minä laittaa linkin tuohon vaikka videon kuvauskenttään tuohon videon alle, niin jos minä muistan vain. Suoran linkin niihin videoihin. No! Mikä sitä pitää kiinni? Joo, ja nyt se toinen paitatillaus, mitä ne, siihen tuli muut, ei siihen tullut hirveitä niitä tillauksia, niin sitä minä en tee nyt vähän ollenkaan, että se on niin pieni määrä, että En varmaan katso, alkaa tässä syksy jo painamaan, niin Niin ja kun ei sitä saanut kun siellähän joku jo märisi siitä, että kun täältä kaupataan näitä kamppeita, niin
Se on jokainen robon on aina eteenpäin mitä saapi kyllä. Jos ei ole yhdenkään euron saapi. Auttaa tuota kanavan toimintaa. Ja mulla ei enää taas mahtaa sanoakin jollain videolla. Mulla meni toinen kamera mykäksi, kun minä tuota sen. Pyykikonnessa käytin sen. Se ei tarvitse. Akku jää ehjäksi. Ei ala lattaamaan tosiaan akkua, kun se, ja se itse asiassa oli vielä se uudempi kamera, neloskamera. Ei ala lattaamaan, kun kokeilu sitä. Se akku toimii, minä olen kokeillut sen tähän kameraan, niin tuota, se alkaa lattaamaan ja sen saa ladattuakin tähän, miten se akku. No se vissiin meni OK-sulukkuun kameran. Sillepä ei oo mitään tehdä. Puolivista kokkele, jos alkaa toimimaan, kun se on nyt aikansa kuivunut siinä. Se on uunin päällä, mulla on takan päällä siinä ollut parkissa, niin jospa se kuivuus hakkoo paikkaas. Sekin vähän kummastuttaa, ettei saanut niitä vaatteita kaupata ja tarjota tuota. Että se pitäisi vaan olla tätä lapioonista. Ja hallipätkiä tietyn ja remontti tuommoisia, niitä kanssa on paljon toivottu ja tullut sähköpostissa. Kiitos muuten itse asiassa sähköpostipalautteestakin, niitäkin on tullut aika rutkaasti tuossa kesän aikana. Ja miten minä nyt sanon? Ne on niinkö ollut positiivista, sanotaanko näin. Että tuskin kukkaan sähköpostiviestillä alkaa laittaa. Ennen minä tulla Esson baarissa sitten sanoa, että vittu, niin paskoja videoita tekee, kehtaa laittaakin niitä. Ei niitä varmaan sähköpostia semmosia tuukka. Mutta kiitoksia tuota palautte lähettäjille. Viestit on huomioitu. Vaikka en ole vastannut niihin, minä olen niin huono kirjoittamaan, että tuota sen takia jäävi tuota vasta, varsinkin pitkiin viesteihin. Pysyykö? No. Ja kun minä tietenkään videoita olen tehnyt, niin ei ole tullut oli kysymyksiä, että tuunko alahärmään, niin en käynyt alahärmässä, enkä tuu alahärmään.
niin monella videolla sanonut, että ne on. Jos ei ole joku kumman syystä, niin jotta kutsua tein jonnekin, että tulla, mutta en niinkään omikseen, en kyllä. Ei ole aika musta lähteä noin. Alan massatapahtumiin. Ja minä luulen, että ainakin toinen kuljettajista saattaa kahtoa näitä videoita, niin Hanhelalle tuota isot onnittelut hakeautoluokan voitosta Alahärmässä. Se on kovaa sanaa kyllä. Noista karkeloista yleensä, että saapi mitään mitallia palakintoja ja vielä, että ykkössiä on palakintoja. Niin. Pojat on kyllä suunnitelleet tyylikkää hakeautoa. Terveisiä vaan molemmille, jos molemmat satutte kahtomaan näitä. Molemmat on kavereita, jotka ajaa sitä. Sitä auttoa. No. Mistä me siihen saa semmonen kunnon jynkky? Onko nämä vähän liian lyhyitä nämä väliput? No en minä tiedä. Mä siihen saa pitää. Nää on mahdollisimman vankat ollut. Ja kumminpäin tässä pelaa Yle. Niin se on vielä tuo kumiin näkyy. Kyllä se vaan vissi onnistu tuo minun kumi, mikä on tuo pönkkä tuossa puomin alla. Onnistuu sen laittaminen. Se on vieläkin siinä. Tein ne uudet jengat siihen ja lukiten liimalla laitan tuota jumekseen. Ui. Tämä muisti aikana, kato. Paarumi alle mennyt. Ketiin. Näkyykö siinä mitään? Poikkeaa vuksi. Komiot rusketusrajat jäi tuota driftingin reissulta. Rannekkeet oli kajeessa. Tuli tommonen ihan oikea automies rusketus. Jalat on kans toiselta laijalta ruskettunut, kun ne shortsit jalassa. Polovet on tulipunaiset. Ja oikea jala pohe on vasemmalta reunalta niin ruskettunut ja vasemman jalan pohe on vasemman jalan. Eikö vasemman reunalta? Vasemmalta puolelta ruskettunut. Täytyy vielä ottaa tuosta niin tökkeitä pois. Oho.
enin kuivi. Semmonen, minä palaan kirjoittelemaan. Liput ja laput. No. Hanska tarttu jummi. Joopa se joo. Oiska te kestänyt tietyni ajat tänne reaanemmaskin. No, eipä tässä ollut. Eipä olla niin jänö Jussi seläs. Melko paljon näkyy tuossa jänöpoikasia muuten itse asiassa nyt kun otin puheeksi. Eikö ne on nyt tuota sänkipoitsut niinkä? Katoinko letku hypännyttä linjasta kun piti peruuttaa tuu. Muutamaan, kato, miten se tuo on. Päässyt karkkuun. Sänkipoitsut, eikö ne nyt ole liikenteessä? Semmoisen nyrkin kokoisia kimpaleita näkyy. Näkyy laukko. Näkätäänpä ne vähän pidemmässä. Joku hurja puottaa tieten. 200 ohi, kun ei tässä ole ennenkään autoja ollut kuormaa tekemässä. Ei tarvi hiastaa nyttenkin. Melko raettiin aloinen keli. Tai tuntuu. Tuntuu raettilta. Tuo on vähän mysteeri tuo letku, että miksi nuo on. Onko se vaihtu sitten letku jo? Mikä se? Pannaan vielä vinssin katollekin tu lääkisin pyöri. Näyttääkö mulla liian ylös tämä kamera? Joo, siinä on pari kuormaa veen tervolan tukkia. Tai se toinen ihan täytteen tullut, vaikka tuli pahan tyhjäksi siltä syksy. Tien. Leiko ohi hienon näköistä on nämä tukki. Ei minkään pelle voi mitään. Kuinka nämä on paino. Onpa kyllä kaukana, on se kyllä varmaankin, ja no en minä tiedä. Tuossa on tommonen ihme, eikö se on vaan laatettu, se saattaa olla pehmyt tuo, jos tuo ajaus ajanut tuo, missä tuo tukijalaka on tuo kives, kun tuo näkyy vähän tassuihin alkaa painua ja tuo. No, nostellaan tuolta. Mä olisin vähän vanhempia, niin näin mä tietenkin tähän aikaan vuodesta. Tarvii hirveitä aikoja kuusi olla, niin se alkaa mennä semmoiseksi. Veemään sen tummaksi. Näkyykö niitä muuten niitä? Ei mulla sammu nyt väärin. Revontuli, ei se on niin kirkas taivas tässä, että se ei. Näykö niitä tuota? Tuossa äsken kahtelin Instagramia, niin maata tuli tuolta Savoon suunnalta ihan tuolta niin storeja, että valtavat revoon tulee. No täällä on niin kirkas tuo taivas, että se ei näe. Thank you.
sen verran vielä tuota loimuttaa aurinko tuonne taivaan ranta, että se ei aivan pikimustaksi mene pohjoisen taivas. Eikö mikä ilmaisuun pohjoinenhan se tuossa on. Iso ero oli sieltä, kun minä tulin silloin sieltä Riikan reissulta, niin Oulussa silloin, niin sehän oli melkein säkki, niin oli tietysti vähän pilvinen kelikin. Niin. Se oli melkein säkkipimmää keli, ja sitten tänne kun tulin kotiin sitten ja se... Jää, helvetti, se on likimainkaan. Likimainkaan niin pimiin. Nyt ei nirise ja narise nosturiga on. Yökosteutta. Hirviä näkyy melko paljon tuossa nelostiellä, kun täältä Haaparannasta kävin niitä tukkia hakemassa ja Rovaniemen tietä sitten aion tuohon Tervalaan. Ja sai tarkkana olla tuota sumuun kohdissa, että ei tuota hirvitykset juokse alle. Kuin mahdoton sinne tuossa on. Nahkeita ja nihkeitä pinnasta, että ei. Tai kun tuosta nostella kärry, niin ei tarvi sitten taas ristiin nostella tässä. Se tulee tästä herkästi nosteltua auton täytteen, niin se jääpi sitten kärry urkittavaksi tuolta auton kuppeilta. Niin tässä on niin nyt semmonen, kun sattuu vähän, niin on niin kaukana tuo pino ohi, että ei tämä kyllä oikeastaan väärällä kohtaa ole tämä auto tässä. Niin tässä on nyt niin hyvä esimerkki se, että miksi joskus auto lastataan puoliksi. Just jo sen takia, että täällä kärryn kuppeilla riittää puita tuohon kärrykuormaan. Se on taas sitten, jos täältä vain ronkkis suunnilleen auton kuppeilta, likimaan auton kuppeilta, niin ja sitten kärryn lastaa täältä, niin tähän jääpi sitten semmonen patti niitä puita. Niin ne on sitten lempattava tuonne isoon pinnoon. Tai jäävään pinnoon sitten. Tästä kun nyt nostelee kärryyn täältä näitä. Kun näitä on täällä kärryn kuppeilla. Ei tuu sitten sitä ylimääräistä ristiinnostelua. Joskus se ei tietenkään satu, mutta nyt tuota... Näitä näkyy riittävän aika hyvästi tässä. Katohan oli painava koira. No ei tuu nyt hirveen painavaa. Tuntuva. Tuolta kun urkkii ojan takkaan. No.
Joo, kun sitä edellistä kuormaa tulin tekemään, meni kääntämään siihen. Se on semmonen kappaja, se on niinku mökkitiehän se oli. No just se pukkasin linkkuun siihen, niin tuli sitten henkilöauto, meni ohi ja kättä nosti vaan levyvästi ja minä nostin takaisin levyvästi. Niin en pinolle kerennyt ajaa, tai kerkisin pinolle ajaa ja sitä nosti ylös ja pyöräti nosturin pinnon päin, niin jäi se seiso kärryn takana, jo se sama henkilöauto. Siinä se kiltisti ootteli istuun napotti, että minä teen kuorman valmiiksi. Totta se ite nosti tuota käyn virhemerkiksi, että tuota olisi kannattanut tietenkin mainita, että hän tulee heti takaisin, niin ei auta tulla kiirehtimään ja mesuomaan. Ja jotka tuota katoutta ja näette henkilöautolla, kun ajatte tuolla mökkiteille. Ja jos te tuutte samaa tietä takaisin, sanotaanko, että varttitunnin sisään tuutte takaisin, niin sanookaa siitä, että tuota, varsinkin jos se on semmonen se vaan ärsyttää, kun se seisoo näköyttää henkilöauto, vaikka ei kiire oiskaan, että mutta se niin tässä lastatessa sitten, niin se ärsyttää ihan suunnattomasti, kun se seisoo, että näyttää ja ottaa se henkilöauto siinä perässä. Minua ainakin. Tulee aina semmoinen syyllinen tunne siitä, vaikka ei pitäisi tulla. Niin jos on kääntöpaikalla matkan varrella puuauto, niin pyssäyttää nakaa, että se ei pääse siitä karkkuun ja käy kysymässä, että tuota tai sanomassa, että minä tuun vaikka 5 minuutin päästä takaisin, niin se puuauto odottaa siinä kääntöpaikalla sen aikaa, että se käy siellä, mitä tarvii tehdä se henkilöauto. Tuolla oli etelässä, niin se oli ihan jotta hirveätä se. Ne oli just semmoisia kaikki silleen kappeita, mutta siinä ei henkilöauton kanssa sovinut vastakkain ajamaan. Niitä tuli monta kertaa viikossa tuli sitä huutamista sillä, että ollaan keskellä tuota tietä, ollaan tien tukkona siinä kuormaa tekemässä. Parralla oli, että kääntöpaikalla oli joku talo tai kääntöpaikalta siitä, missä kävi kääntämässä, niin oli tuota auto, että saattoi seisoo talon risteyksessä. Sitten tuota ootit, että lähtee siitä, niin se näyttää sitten käelle, että antaa ajaa vain menemään. No sitten mitä ajetaan, kun kerran käellä näyttää, että pinolle ajaa, niin nosturi alkaa kävelemään siitä, niin sehän tulee perässä käveen, tulee mesuamaan siihen, että tuota tänä meinat jää. No että niin mennään, että tuota kerran näytettiin merkki, että menee. Ei tietenkään kaikki ollut semmosia. Kyllä näkivät, jos puuauto meni ohi siellä, niin näki kuitenkin se ajoalue, missä ajoin, niin se ei kuitenkin sen verran vilikasta puuautoliikennettä siinä, että tuota ihmiset ymmärsivät, että mitä ne tulee niin tekemään. Mutta sitten oli tietenkin 80% oli niitä, jotka ei älynyt sitä, että minkä takia puuauto tulee kylätielle. Thank you.
kun tuonne laijalle. Ei voi panna kaikkia sinne. No. Joo, nyt tulee joku aatu. Odotellaanpa siitä. Joutuimme menneen ohi. Kunnan työntekijä auto, vanhus. Kotihoito, mikä on se kotihoito? Olisiko tuo menossa asiakkaan luokse, vaan onko sitten, että assuu täällä päin, niin se on tuossa. Jos tiehän. Ei kyllä hirmu painavia ollut tässä aina. No, paremmin kun ei sano mitään. Etunippuun tietenkin tulee niin painaa kuin lyijyet. Tarkko puoli nippua nostaa, niin siinä on 18 tonnia. Menikö se tuota vähän niinkö vinksalleen tuon laitapuuto nousi noin pystyyn, mutta eikö se mennyt oikein painunut sinne? Eikö se ei vaan oikein painunut sinne? Oho. Miten se tuommoinen viuhka yritti sieltä ottaa? Tämmöisiä pikkukourallisia, kun se alkaa olla jo. Tämähän on tuo nippu. Ei tuu virheellisesti aseteltua. Ammattipätevyyksiä niitä pitäisi alkaa käydä. Minä olen vissi sitä mainostanut, että kun tulee vaan aina sanottua, että onhan tässä vielä aikaa. Niin. Kyllä mulla piti eilettää ostaa sitten kurssit. Kurssit otin, mikä se on, direktiivikoulutus.fi, mikä se oli se nettiosoite. Sieltä otin, että jos siellä Petri näkyy ja satutta olemaan, perjantaina on reaktio, ennakoiva ajo on niin. Siinä olen. Otin sen samaan tuota, en alkanut kahtelemaan edes muita kuin. Niitä kuulemma on jo vissiin semmosia, että pystyy niinku kahden päivän aikana käymään niinku se yhden päivän. Joo, minä otin tuo sama, missä pitää kamera edessä istua. Niin otin sen, minkä kävin viimeksikin. Siinä oli ihan hyviä niitä koulutuspäivän vetäjiä silloin viimeksi. Se meni kyllä yllättävän kivuttomasti se meni. Ainahan se tietenkin se aloitus on, kun saavisen koulutushomman kääntii siinä, niin voi piruutta pitää tässä 8 tuntia istua. Vai ei se, kun sen ensimmäisen taukoon asti, kun oli silloin viimeksikin, niin
En katsellut sen jälkeen, kun istua. Perkele, kun voidaan ottaa tässä etu. Ei se nyt ole oikealla kohdalla. Oliko se äskettäin oikealla kohdalla? Nyt se missä. Ei sattu. Hirveen kun pelottaa tuo liikennemerkki tosta se. No, miksi se ei lähde sieltä matkaan? Joko se tippuu? Ei, kun minä en vaan tohtinut käydä. Tuntuvat työntää tuota nippua vasten, että se se ottaa tuon leuka tuonne liikennemerkkiin kiinni. Joo, niin tosiaan niitä ammattipätevyyksiä alkaa käymään. Yksi päivähän mulla on pohjalla. Silloin kaksi vuotta, mitä siitä on aikaa? Tuliko se jo nyt? No, mahtaa se tulla nyt jo 3 vuotta täältä. Piti työskentelyturvallisuus käyvät tuota silloin. Kemiin vanhalla tehtävällä tulivat kyselemään ammattipätevyyksiä. Ei ammattipätevyyksiä, kun noita työturvakorttia, niin sehän piti käydä tuota. Se on sillä pohjalla oi. 4 niitä koulutuskuponkia osti sitten sinne. 10.9. menee vanhaksi, niin kuin varmaan melko monella muullakin. Eikö ne silloin ollut takarajapäiviä silloin aikanaan, niin sehän on kai, jos ei joku ole eri aikaa alkanut sitten ottamaan niitä, mutta sillä on taas se ensimmäinen. Miten ne tuli voimaan esiin? Minä 19 vuonna on käynyt. Niin, no sehän oli niitä valta. Niin kun se meni se sykli sillä justiinsa, että se muistaakseni oli, että minä 19 vuonna on viimeksi se suorittanut. Nehän oli loppu ne kortitkin. Hän ei kerennyt saada niitä kortteja niin paljon kuin oli tarvista. Minä muistan, kun minä Oulussa silloin jätin tuohon Ruskossa niin katsastusasemalle sen hakemuksen. Ja se akka antoi sitten väliaikaisen ammattiin, että ei ole kortteja. Että ne on yksinkertaisesti ne on loppu. Tai ei kerkeä valmistamaan niin paljon kuin niitä menneet, että on tarvista. Hyikö on mustan näköisiä tukki. Onko niin kuin ne on ojassa, vesiojassa on. Oliko tuo perkele? Eikä se perkele tuommoinen vesimäärä. Sekö se lorisi mukaan niin paljon? Tuliko sitä mukaan niin paljon sitä vettä? Kyllä se vaan onneksi. Helvetti, minä että se joku paineletku saatana meni. Paineletku meni, eipä se meni. Annaa tukijalat takaa. Pannaan tukijalat takaa, se oli hittuun vesi, mikä lorisi. Minä että se joku saatanan paineletku löysä. Tällä löysä. Pari kertaa on puuajohistoria aikana meikäläisellä pelastanut se, että kun lorina on alkanut kuulumaan. Nosturi on
Nosturi on pyöräyttänyt kyytti. Siis tuolla, että on alkanut koulumaan loriinen kiinteä tuotto sillä pumpulla. Niin. On tietenkin tullut öljyä pihalle, mutta ei sitä tarvinnut mehtää jäädä väikkymään. No nyt ei lähde sillä niin kuin hyvin. Huominko saavi jotenkin kyyttiin vai ja tukijalakoja vettä sisäänpää ainakin tänne. Tänne jälleen levälle. Tukijalata saavi, kunhan noin ilmassa on vai ja vähän kerkeä sisäänpää vettä, niin nää saavi olla liinalla köytettyä sitten tuota. Etteenpä taas saa pienellä lukkotappeilla, jos ne vaan sopii nousemaan siihen asti, että se tuota loksahtaa. No. Eihän on nahkeet. Täällä on kello tähän aikaan päin. Vartin yli yksi. No tulee mukava 11 tuntia. Niin ja kahdelta tulee jo 10 tuntia. 11 tuntia tulee. Tää on passeli yövuorohuki. No, pohjapuun nokkaan. Eikö mikä? Onko se noin pitkällä? Oli. Pohjapuu menee sille levon väliin. Tuolta tuli santaa tuossa leuvanna vasten, ei leviä tielle, että ei tarvi alkaa hirmupuhistuksia tekemään. Laitetaan tuolta, että ne ei lähde pyöriin. Tässä alkaa kelekka myymään poostus. Päivä. No, minä jätin niin pidemmän aikaa suunnitellut, mutta tässä alkaa rustaamaan myynti-ilmoitukset. Jos jollain on tarvista, niin ostakee poos. Se lähtee nyt niin kesää hintaan. En ole vielä kahtanut, että minkälaisia hintoja ne muut pitää. Että tietää lyö alle niiden hintoja. Ostake. Mulla on tuossa vähän semmoisia aika villejäkin suunnitelmia sen kelekan tilalle sitten. No niistä on turha kellään niin kysellä millään opilla. Ennen kuin se on myytynä se kelekka ja tilalle touhuttua ne vehket, niin sitten huomioon niin kyselle, että mitä vittua taas. No.
otetaan tää skorke, että alkaa vaijata tuolta asti nostaa. Tää kato vielä siirtää tuon, saa mitä loppunuppi kuorman tehty. Tuo appulojen pumppusysteemi. Naputtaa noin terää. Alako se rekenoon? Mitä ne alako tekee? Tullu napsutus. Mikä helvetti se? Ei tuo katso, missä on tuo urea-järjestelmä, mikä on. No, paikkuuko se tuosta pinosta sitten? Joo, se sama kun ääni kuuluu, vaan se kuuluu erillään. Samalla tahilla kuuluu se naksotus. Oi, miten se tuollenkään muljahti tolle. Leo. Ei nämä hirmu painavia oo. Kahdeksansattaa killaa taas koora. Tuo ei se kyllä iso oo koorakaan. Tähän se kuitenkin oli. Tuli liian ohut puu tuolla talovan nokka. Tällä laitan muksessa. Noin. No. Koettakaa vaan nyt asettua johon. Kumminpäin. Tietää aseen noittu. Ei mä vähän sievempiä laittaa tullu raakaalla taas. Täydessä korkeudessa.
sitten tuolla tuolla, että sinähän menee joku uppu. 35 donitsia vastasi. Siitä muljautetaan tuo toinen tuonne. Noin. Eten mä nyt niin pahalta tullut tämän yövuoro tuota. Näin lomaan jälkeen, kun enempi on se rytmi on tosiaan sinne, että se tuli kukuttua tuota jatkuvasti niin jonnekin. Niin näin minä tuolla reissun välillä, kun vieraana olin, niin tuota siellä puolen yhden aikaa, mutta tuossa kotona kun olin sitten, niin kylläpä se herkästi meni sinne 3:30-4 asti ennen kuin alkoi nukkumaan. No, missä kohtaa se sitten on? Tai nyt se on väärällä puolella. 3:30-4 asti tuli väikettyä sitten aina herreille. Niin sepä on vielä semmonen oikein lomarytmi päällänsä. Kato! Miten se tuo pääsi karkuun tuosta? Minne asti se meni? Eikö tuo se tipahti onneksi? Tai minne asti? Ei se sen kauemmas ole. Oh, se meni, kun on tuo pinookka. No, nyt se on sitä ketinkin siitä. Eikö se mene sinne patin toiselle puolelle tuolle jota nyt se. Missä on mäkäräiset? Onko ne yöpuulla vai missä ne on? Ei yhden yhtäkään ole kimpussa on. Vaikka maasto on tämän näköistä, että täällä voi olla vaikka minkä näköisiä eliöitä, mutta tuota. No. No mikä siellä on? Ja nyt se luisti tuolla. No. Mahtaa kaikkille tuolla Mersun ikkunoissa sisäpuolella. Minä näin tuolla Tervolassa ja hätyysteli semmonen 70 000 pois sieltä ikkunoista niitä. Se on kyllä jännä, että ne ei, kun ne tuolla autossa, kun ne sisäpuolella ikkunassa möyrii, niin varmasti oli 500 oli vänkärin ikkunassa niitä. Silloin ekaa kuormalla, kun menin tuon Tervolaan. Ei yksikään käynyt kimppuun ja muutamia niitä oli sitten, jotka vähän niinkö pureskelivät. Ja sitten kun näillä toisella kuormalla tuli ja alkoi hämärtymään ilma, niin ne siirtyi sitten kattoon, kun ne siniset yövalot on tuossa kattovalloissa siinä. Niin ne näkyy istuvan sitten siellä kattoverhoilussa, kahta puolen lamppua siellä.
mäkäräistä, niin silloin se osa kävi melko voimakkaasti pureskelemassa. No ne kerkesi jo laskea ne patit tuohon. Melkoisia nystyreitä tuli tuohon käsitaipeessa, kun pureskentelivät siinä. Missä se oli se puu, mikä tuohon liuku pitkälle tuohon. Niin tosiaan kun pimmää tuli, niin ne sitten alkoi käymään ihmisen kimppu. No päivän nää aikaa, niin siellä ikkunassa vaan kävellä limpaaliva. Miten tuo käy? Sarttuuko se tuu? Saanko minä tuosta sillä nätisti, että se tuli sinun pohjapuut tuosta näköiselle, että ne saa se otettu. Eihän niin ne pyörii tuolta pinosta. Mitähän se nyt käy, kun se jää? Mitä kokkele nykästä tuosta noita pohjapuita, että ne ei ainakaan jää tuu. No. Mä jaksan kyllä kysyä, että mihin se meinaa vinssiin jättää. Pannaan semmonen ihan kunnon kuorma. Josko siellä on? Glenipoika vielä kesälomalla. Ei oo kyttäilemässä tuota. Mitä ne pojat on lastannut kyytti? Ei kun se pyörii pinuutuu. No niin, mä otan niitä pohjapuita tuossa, että se on. No, eikö sinne vaan menee, minne ei pitäisi mennä. Tuo kato jätettävä nuo pohjapuut tuuhun ja kato nuo. Ei, se kun se perkelis. Tuolta kun nykään sitten ne leviää nuo loput sitten pitki pientareita. Nämä ei oo sitten Tervola menee vietämään tuonne Luulajan suuntaan nämä puhut. Siinä jäi vielä. Se ei se haittanut pohjaput, vaikka ne jääpi tuohon, niin tuot. Se on tuon keskelle tällä auton. Saa sitten kaikki tästä. Eri asia se on, jos olisi sillään tota. Hyvä vähän suoremmaksi noita puita. Eri asia jos olisi tota. Tuot. Jaa perkele, minä lastasin samaan muistiin kaikki. Mitä minä olin sanomassa? Niin, että jos se jatkus vielä, että se olisi kuormataloukulla tuonne noita puita, niin sillä se tulee se ongelma, kun jätetään nämä. Ei, kun se menee varmasti sinne keskelle. Ei niitä kestä tulleen puutta, niin pitää siellä. Minä näytän ensin tälle puulle, että mistä se piikakusse.
Sitten ne tietysti pyörähtää tuosta. Tekee jo vanhaa aikaa. Pysyykö ne nyt? Se vannaa siihen sillä noin heruttelemalla ja valuttelemalla. Ja ketaarit yli. Minä se meni se ketti kyllä se äskettäin. Liikuttelin tuossa. Tuolta kuuluu kili. Tien puolelle kato jätettiin vähän tolopannokkaa vaijaksi, niin se ei tuota. No ne hämy jätettiin siihen. Niin tuo pohjapuuhomma, kun se jääpi tuohon noin. Mä en tiedä näkyykö se, kun niin nyt lähti hanska. Niin näkyykö, kato jos se jatkus isona pinona tuonne päin. Ja sitten kuitenkin auton tällä sillä, että sinä saat siitä isosta pinosta niin tehdä kuorman. Ja kun tämän pinonokan otat kyytiin, niin ne silloin jääpi nämä pohjapuut tänne. Mutta nyt kun tähän ei jää, kun no näistä nippusuunnilleen tulle, niin tuonko tällä nosturin tukijalat tuon pinon kohdalle, niin silloin saat tuosta nuo pohjaputki otettua. Niin. Siitä on kettingit. Niin silloin se ei ole niin vaarallista tuu. Jos se jääpi niinkö vähän niinkö ottamassa. Mennekö se tuo koora tuon? Menne. Sillä viisi. Niin ne meni ne kinttaat mulleen. Mua. No. Niin se alkaa oman päiväkajastani. Oikaa! Kauhistuksen kanaakki. Hyikö tuntuu viileältä tämä isi. Vilukappas. Kyllä se pitää kiilotella tämän tie vielä. Jääpä tuota parkin törkyä niin maa. Aivan mahoton. On siinä näkyy semmonen siivu, missä se on se kettikin tuossa. Ja se taas on pimmä. Eikö vaihanko minä tuustella? Eikö se oli se mikä värkkäsi silloin? Se pelasi ja ei pelannut ja nyt se ei näppäli. Täältä tyhjästä tuota käänteleekö? Niin pitkään kuitenkin virrattomana, että se tuli. Pitää sitten pyöritellä.
Älä ropiippaa. 20 vuotta sika. 20 vuotta sikaan. 45 vuotta sikaan. Huh, 9 astetta näyttää paikallaan lämmin. Uikaa. Tuntuu holot. Holot. Kyllä tuo vaaka pitänyt panna. Ui! Tasehän saattaa vielä muuttua vaikka kuin mahdollista. Paine nostaa. 47 donaa mukana. Tuo ei nyt niin paha. Se on ihan varma asia, että ei ole niin paino. Meneekö sen vesimäärä se siihen valuuttituun? Tuntuu raetta. Vesiä ei varmaan tarvitse. Lappattu. Ja vesisatteijäliltäkin on tossa. Sarilla pari viikonloppuna. Yle Areenasta. Mutta mistä minä oikein hoksin? Tämä on Markus, mikä Kuutasaho. Korkorutasaho, mikä se on. Romuukkoni. Näkyy siitä, mutta no vieläköhän se näkyy Yle Areenassa se Markus vs. Maailma. Siinä ne pattajalle lähti. Markus niin meni auttamasta yhtä. Oliko niitä rantatuolien vuokraaja vai mikä se oli se äijä? Lastalla siitä jalkakäytävältä työnsi vettä sinne pattaja Beach Roadilla siinä. Oli tuttu väylä, niin sen varrella oli siinä. Se sillä lastalla sitä kiveykseltä työnsi kantarillilta alas siihen. Kaiku kanttarikiveltä alas sitä vettä sinne. Pussi tulee täyttä vauhtia ja pukkaa 50 kertaa enemmistä vettä takaisittu. Tieli, ei kun jätket vaan lastalla työntää. Mieltä tuo on just sitä sammaa. Samanlaista hommaa kuin hölmöläiset, kun säkillä kantavat valoa pirtti. Tää perkele on mulla tuossa tuo Helly Hansenin takki on matkassa. Mä en hoksa laittaa sitä päälle. Tää on melkein alkaa pitämään päällä. Se on sitten se leikä niin saatanan kippää. Yökosteutta on. Uika. Nyt ei alaselle ehkä juili ja jo jumpsutteli. Tässä näitä on useammassa kohtaa näitä puita täällä. Tuo jäi siinä toiselle puolen tietä niitä tukkeja. Siihen jäi semmoinen karkeasti kuorma.
Täältä piti kuin 300 olla täällä. Tuossa ei oo ku kakkos. Miten nämä ei vie pakkas? Oliko tässä? Oliko täällä vielä, mutta... Tuossa 3 kuormaa ja tässä jos on... Niin on paljon tuossa, niin se ojan pohjalla on... Kyllä se vaan voi vittaa paikkaa. 4 kuormaa ja mennään saanko miesti, kun 65 mottia on. Niin... Kyllä se pitelee paikkaa. Semmottia.